sieltä oli sekakuorma. Sekakuorma puitu. Käydään viemässä se tuonne siiloon, tuohon Kärnän kuivaajalle. Ja sellaista. Siellä menee nyt puimakone edellä ja mennään tuohon kyvön palaselle, se yksi mistä ollaan tuota salaojituksistakin videota tehty, niin mennään nyt siihen palaselle seuraavaksi, niin otetaan siitä nyt vähän sitten puimurivideota. Ruuhkaa on kun osaajaa paalia ja ainakin 3 vai 4 puimuria on saaressa menossa. Ei se ole hyvä, että tapahtuu, niin on maaseutu elinvoimainen. Mua vähän mietityttää nuo ojankohdat, kun ne on notkolla vielä, että Markulle sanotaan jää näin päin. Joo. Ja sitten ikään ei välttämättä mitään. Niin.
No joo, tältä näyttää puinnit 2023. Elikkä tuota noin niin... Märkää on ollut. Ollut niin vietävän märkää, että ei oikein tiedä miten tässä nyt pitäisi niin kuin mennä. Tuosta jää nyt puimatta jonkun verran, mutta yllättävän pitkään se sai kyllä puitua tästä märästä osuudestakin. Mä ajattelin, että ei tästä saa paljoa mitään irti, mutta onhan siitä hyvin jo saanut. Iskä tulee tuolla toisella raktorilla ja tuo nuo kärryt tuolta tien sivusta tähän ja sitä rataa. Meillä on isän velipojan raktori on lainassa nytte puin tien aikana. Ihan hyvä raktori. 4240 IH Pro. Tiedä mitä tuo Pro meinaa, mutta semmonen siinä nyt lukee.